Niska- ja hartialihasten hallinta ja lapaluiden veto yhteen. Asetu vatsamakuulle ja laita taiteltu pyyhelinä otsan alle. Vedä lavat kevyesti taakse yhteen. Pidä asento 5 sekunnin ajan. Muista hengittää liikkeen aikana. Pidä käsivarret alustalla mahdollisimman rentoina lapojen liikkeen ja lihasjännityksen aikana. Rentouta lihakset ja palaa takaisin lähtöasentoon. Pidä 5 sekunnin tauko ennen kuin aloitat seuraavan liikkeen. Toista liikettä yhteensä 5 kertaa. Jos et saa tehtyä liikettä vatsamakuulla, voit opetella sen ensin istuma-asennossa. Korjaa tarvittaessa istuma-asentosi. Pidä käsivarret rentoina sylissä. Vedä lavat kevyesti taakse yhteen. Pidä asento 5 sekunnin ajan. Käsivarret kuitenkin rentoina. Päästä hartiat takaisin rennoiksi. Pidä 5 sekunnin tauko ennen kuin aloitat seuraavan liikkeen. Toista liikettä yhteensä 5 kertaa. Kaulanlihasten harjoitus ja yläniskan venytys. Voit tehdä aluksi nyökkäysliikkeen istuma-asennossa. Korjaa tarvittaessa istuma-asentosi. Pidä käsivarret rentoina sylissä, hartiat rentoina. Paina leukaa kevyesti nyökkäysliikkeeseen. Katso nyökkäyksen aikana hieman alaviistoon. Pidä nyökkäysasento 5 sekuntia. Hengitä rauhallisesti koko liikkeen ajan. Rentouta kaulan ja niskan lihakset. Pidä 5 sekunnin tauko ennen kuin aloitat seuraavan liikkeen. Toista liikettä yhteensä 5 kertaa. Kaulanlihasten harjoitus ja yläniskan venytys. Asetu selinmakuulle. Laita taiteltu pyyhe takaraivon alle. Pää on rennosti alustalla, katse kohti kattoa. Paina leukaa kevyesti nyökkäysliikkeeseen. Katso nyökkäyksen aikana alaviistoon. Pidä nyökkäysasento 5 sekuntia. Hengitä rauhallisesti koko liikkeen ajan.
Rentouta kaulan ja niskan lihakset. Pidä 5 sekunnin tauko ennen kuin aloitat seuraavan liikkeen. Toista liikettä yhteensä 5 kertaa. Niskalihasten hallinta päätä nostaen. Asetu vatsamakuulle. Laita taiteltu pyyhelinä otsan alle. Niskan lihakset ovat rennot ja päälepää alustalla. Käsivarret ovat kyynärpäistä koukussa, kämmenet olkapäiden kohdalla alustalla. Nosta päätä vain sen verran, että tunnet niskan ja yläselän lihasten työskentelevän tasaisesti. Pidä pää koholla niskalihasten avulla 5 sekunnin ajan. Hengitä tasaisesti ja rauhallisesti koko liikkeen ajan. Huomioithan, ette työnnä käsivarsilla ylävartaloa ylöspäin. Palaa takaisin lähtöasentoon. Rentouta niskan, hartioiden ja yläselän lihakset. Pidä 5 sekunnin tauko ennen kuin aloitat seuraavan liikkeen. Toista liikettä 5 kertaa.